Toinen maailmansota käynnistyi 1. päivä syyskuuta 1939, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Parisen viikkoa myöhemmin Puolaan hyökkäsivät myös venäläiset, kun puna-armeija marssi hiukan yllättäen rajan ylitse. Yleinen mielikuva on se, että solmivista liitoista huolimatta Puola jäi yksin. Puolahan oli saanut turvatakuut Isolta Britannialta ja Ranskalta, ja sillä oli myöskin puolustusliitto Romanian kanssa. Tämä ei ole aivan koko totuus kuitenkaan. Nimittäin lännessä Ranska käynnisti niin sanotun Saarinmaan offensiivin, joka alkoi 7. päivä syyskuuta, alle viikko siis hyökkäyksen jälkeen, ja jonka ainakin tietyltä osin viralliset tavoitteet ja resurssit olivat kohtuullisen kunnianhimoisia. Jälkikäteen todettuna voidaan sanoa, että se kyllä jäi kovin vaatimattomaksi eikä mitään sen keskeisiä tavoitteita saavutettu, mutta jossittelijat ovat jossitelleet ja miettineet sitä, että oliko tämä Saarinmaan offensiivi viimeinen mahdollisuus haastaa Saksa ja olisiko länsiliittoutuneen pitänyt toimia toisin ja olisiko ollut tässä nyt se viimeinen mahdollisuus kääntää toisen maailmansodan alku sellaiselle raiteelle, että aloite ei olisikaan ollut pitkän aikaa Saksan käsissä. Tässä esityksessä käyn läpi Saarenmaan offensiivia. Puolan näkökulmasta uudelleen varustautuva Saksa oli eksistentiaalinen uhka. Ja niinpä puolalaiset olivatkin valmistautuneet puolustautumaan ja tehneet suunnitelmia sen varalle, että mitä jos Saksa hyökkäisi. Itse asiassa kun katsellaan sodan alkua ja sitä, mitä puolalaiset odottivat ja kuinka he olivat varautuneet, niin itse asiassa he ennakoivat verrattain hyvin sen, että mistä Saksa hyökkää ja kuinka Saksa on asettanut sotatoimiensa tavoitteet. Puolan mahdollisuudet taistella Saksaa vastaan kuitenkin nojasivat ajatuksen siitä, että länsiliittoutuneilta ollaan saamassa apua. Toisaalta tämä tarkoitti sitä, että länsivallat avaisivat uuden rintaman Saksaa vastaan lännessä, jolloin Saksa ei voisi hyökätä kaikin voimin Puolaa vastaan. Ja toisaalta Puolalla oli tämä puolustusliitto Romanian kanssa, ja tämä takasi Puolalle pääsyn Mustalle merelle. Toisin sanoen puolalaiset tiesivät sen, että Saksaa vastaan taistellessa meriyhteydet todennäköisesti katkeavat, mutta kun heillä on puolustusliitto Romanian kanssa, niin Romanian meriyhteyksien kautta sitten saadaan apua ja tarvikkeita tarvittaessa liittolaisilta. Puolalaiset eivät siis laskeneet sen varaa, että Saksasta tulisi täydellä voimalla isku kohti itää. Ja Saksa kun hyökkäsi sitten, niin se tapahtuu kuitenkin todella suurella voimalla. Huomioarvoissa on se, että tässä tilanteessa, kun Ranska ja Iso-Britannia sitten Saksalle julistivat sodan, niin tilanne oli se, että nämä eivät tarkalleen ottaen tienneet, mikä on saksalaisten joukkojen ryhmitys ja tilanne. Ranskalaiset olivat valmistautuneet tarvittaessa hyökkäämään, ja niinpä he käynnistivätkin sitten tämän offensiivin. Kuitenkin heti alusta alkaen ranskalaisia ja brittejä hermostutti Saksan reaktio, eivätkä he tienneet, että mitä tapahtuu, jos hyökätään sellaisella tavalla, mikä pakottaa Saksan todenteolla reagoimaan. He pelkäsivät suoraan sitä, että mitä jos Luftwaffe iskee heitä vastaan ja pommittaa Ranskan ja Britannian tärkeitä kaupunkeja. Suunnitelma tässä Saarenmaan hyökkäyksessä oli se, että tarkoitus oli hyökätä noin 40 divisioonan voimin mukaan lukien panssarijoukkoja, mutta loppujen lopuksi noin 30 divisioonaa siirrettiin rajan tuntumaan ja näistä vain pieni osa lähti etenemään. Eskalaatiopelko, Saksan vastaiskujen pelko rauhoittelivat tai pelottelivat näitä läntisiä johtajia, jotka eivät uskaltaneet antaa iskua Saksaa vastaan täydellä voimalla. Toisaalta heillä ei ollut tiedossa se, että vähintään 80% Luftwaffen lentokoneista oli sotatoimissa Puolassa kiinni, ja samoin tämä koko läntinen puolustuslinja, mikä Saksalla oli, Siegfried-linja ja rajajoukot ja muut, niin näitä yksiköitä oltiin ohennettu, jotta voimia voitiin vapauttaa Puolaa varten. Itse asiassa Saksalla oli aika onnistunut hämäysoperaatiokin tässä, että monet yksiköt ikään kuin paperilla ja näennäisesti olivat lännessä, mutta niistä oltiin irrotettu kaikki, mikä suinkin voitiin vain irrottaa ja lähetetty sitten itään. Eli länsivallat
tekivät tämän päätöksen hyökkäystoimista ja niiden rajoittamista tilanteessa, jossa ne uskoivat saksalaisten sotavoimien lännessä olleen vahvempia kuin ne olivatkaan, ja uskoivat sitten ja pelkäsivät näitä Saksan ilmavoimia. Myöskin taustalla oli ajatus siitä, että miten tämä sota lähtee eskaloitumaan, jos sitten hyökätään Saksaa vastaan. Alkuperäisissä suunnitelmissa hyökkäyksen tavoitteena oli ollut edetä Siegfried-linjalle saakka, eli käytännössä edetä siihen Saksan puolustusvarustuksien äärelle ja sitä kautta sitten pakottaa saksalaiset vetämään joukkoja sieltä idästä kohti länttä. Mutta näinkään pitkälle eivät ranskalaiset edenneet. Joukkojen määrä, mikä rajan lopulta ylitti, oli selvästi pienempi kuin mitä oltiin aiottukaan. Ja kun ranskalaiset joukot saivat jollakin tavalla puolustettavia asemia haltuunsa, niin hyökkäys itse asiassa pysäytettiin. Sitä ei jatkettu, rautaa ei taottu silloin, kun rauta oli kuuma. Minkä ihmeen takia näin toimittiin, niin taustalla oli se, että itse asiassa Ranskalla ei ollut sellaista sotilaallista voimaa, jota Saksan todellinen haastaminen olisi edellyttänyt. Itse asiassa liikekannallepano oli suurelta osin kesken. Mekanisoitujen joukkojen ja tykistön osalta tilanne oli erityisen hankala. Ranskan armeija, vaikka sotaa oltiin odotettu ja pelätty, niin sen mobilisaatio oli aivan vaiheessa. Jalkaväen joukkoja oli kohtuullisesti, mutta vaikka ranskalaisilla olisi paperilla ollut saatavilla todella suuri ylivoima tykistössä, niin tällaista ei tosiasiallisesti pystytty ottamaan käyttöön, koska tykistöjoukkoja ei oltu saatu mobilisoitua. Liikekannallepano oli vaiheessa ja Ranska ei pystynyt keskittämään sellaista voimaa, mikä olisi ollut tarpeen. Huomioarvoissa on se, että eivät nämä saksalaisten puolustuslinjat mitään miehittämättömiä olleet, vaan saksalaisilla oli verrattain suuria määriä joukkoja ja he laskivat myöskin sen varaan, että vaikka nämä Saksan parhaat voimat olivat idässä, vaikka Saksan panssarikalusto oli lähetetty melkein kokonaisuuteen itään ja suuri osa ilmavoimista, niin itse asiassa tämmöisessä staattisessa puolustuksessa nämä Saksan joukot eivät kärsisi näistä panssarivaunujen puutteista ja tukiaseistuksen puutteista siinä määrin, mitä olisi hyökkäyssodassa tapahtunut. Ja tämä todennäköisesti oli aivan oikea laskelma. Eli saksalaiset olivat jättäneet länteen sellaisen määrän joukkoja, että he laskelmoivat, että sieltä ei heittämällä läpi tulla, ja jos tilanne vaatii, niin tarvittaessa voidaan painopistealuetta siirtää. Mutta todellisuudessa Ranskalla ei ollut käytössä sitä sotilasvoimaa, mikä sillä paperilla ja teoriassa oli olemassa. Liikekannallepano oli aloitettu aivan liian myöhään. Samalla sitten tätä hommaa jarrutti pelko Saksan näistä vastahyökkäyksistä, ja yhdessä Britannia ja Ranska päätti 12. päivä niin pysäyttää hyökkäyksen ja lopettaa etenemisen Saksan alueelle. Tähän vaikutti myöskin se, että saksalaiset olivat Puolassa edenneet odottamattoman nopeasti. Sehän oli vallottaneet suuria alueita läntisestä Puolasta syyskuun 6. päivään mennessä, ja puolalaisten vastarinta näytti sulavan saksalaisten tieltä. Tosin voimme jälkiviisasti taas todeta sen, että puolalaiset monelta osin nimenomaan taistelivat sillä tavalla viivyttäen ja vetäytyen käyttäen suurta maata edukseen. Saksalaisillahan tuli etenemisessä itse asiassa ongelmia huollon kanssa. Polttoainetta ei saatu moottoriajoneille joukolle, ampumatarvikkeita ei saatu toimitettua, eli Puola pyrki hyödyntämään tätä puolustuksen syvyyttä. Mutta se olisi edellyttänyt sitä, että lännestä olisi tullut todellakin sellainen voimakas isku Saksaa vastaan, joka olisi pakottanut Saksan siirtämään voimia länttä kohti. Sen sijaan sieltä tulee tämmöinen rajoitettu rajaoperaatio, ja siinä vaiheessa, kun jonkun verran saksalaista tannerta on valloitettu, niin pilliin vihelletään, ja nämä jäävät sitten asemiin. Eli itse asiassa ranskalaiset eivät edes edenneet Siegfried-linjalle asti, Saksan linnotteita ei laajassa mittakaavassa pommitettu, eikä mitään laajaa ilmasotaa käyty, ja Luftwaffea haastettu. Vaikka hyökkäys pysäytettiin 12. syyskuuta, niin puolalaisille kuitenkin haluttiin antaa vielä toivoa. Ranskalainen sotilasattaseja ja sotilasasiamies Puolassa myöskin lähetti viestejä Pariisiin, että tarvitaan tukea lännestä. Suorastaan epätoivoisesti tarvitaan tukea, että on hyökättävä siellä, että
Puolaa ei ole menetetty. Ja niinpä puolalaisille ilmoitettiin, että suurhyökkäys käynnistyy 19. tai 20. päivä syyskuuta. Kuitenkin ennen tuota luvattua ajankohtaa tapahtui niin, että Neuvostoliitto hyökkäsi Puolaan 17. päivä ja hyvin nopeasti tämä Puolan vastarinta romahti siihen sitten. Seuraavana päivänä Puolan hallitus oli painut Romaniaan ja Puolan asevoimille oltiin annettu määräys, että niiden on vetäydyttävä tavoitteena päästä Ranskaan, käytännössä siis kohti Unkarin ja Romanian rajaseutuja ja sitä kautta sitten pelastauduttava. Idästä tulevan hyökkäyksen osalta armeijalle annettiin määräys siitä, että taistella täytyy vain ja ainoastaan tilanteessa, jossa se on itsepuolustuksen kannalta välttämätöntä, minkä seurauksena sitten siltä osin kun viesti saavutti joukot, niin käytännössä idässä se Puolan puolustus sitten suli puna-armeijan tieltä. Tässä tilanteessa, jossa kaksi suurvaltaa kävi Puolan kimppuun, oli aivan selvää, että mikään ei voisi enää Puolaa pelastaa ja niinpä sitten mitään luvattua suurhyökkäystä ei tapahtunut. Tietysti kriitikko toteaa tässä vaiheessa sen, että eipä se Ranskan mobilisaatio olisi noiden päivien aikana sen enempää edennyt juurikaan, että se olisi muuttanut tilannetta aiemmasta. Ranskalla ei olisi ollut tykistöaseita ja tykistöjoukkoja tarpeeksi käytettävissä ja jo melko keveän vastarinnan jälkeen oltiin hyökkäys pysäytetty ennen näitä Siegfried-linjan varsinaisia asemia. Ja siinäpä sitten kävikin niin, että Puolan vastarintahan jatkuu lokakuun puolelle, joskin suurin osa maasta on jo syyskuun lopulla valloitettu, mutta lokakuun ensimmäisellä viikolla on vielä vastarintapesäkkeitä, niin kun Saksa sitten saa nämä alueet rauhoitettua, niin sen jälkeen Saksan huomio kiinnittyy länteen ja saksalaiset toimeenpanevat 16-17. päivä lokakuuta hyökkäyksen, johon osallistuu ja jota tukee sitten osin Puolasta tuotuja joukkoja. Tämän myötä ranskalaiset ajetaan sitten Saksan maaperältä pois. On tosiaan spekuloitu sitä, että oliko tässä nyt se viimeinen mahdollisuus haastaa Saksa todenteolla ja kääntää toisen maailmansodan kulku aivan toisenlaiseksi tai jopa kenties pysäyttää äärimmäisen tuhoisaksi osoittautuva sodan alku. Kuitenkin huomioarvoissa on se, että jotain muutakin olisi pitänyt tehdä toisin kuin vain Berliinin haastamisessa Ranskan ja Ison-Britannian löytää se taistelutahto. Nimittäin on kiistatonta, että Britannia ei ollut valmis haastamaan Saksaa, siellä pelättiin liikaa Luftwaffea ja Ranskan liikekannallepano oli aivan vaiheessa, erityisesti tykistön osalta, mutta ylipäätään Ranska ei ollut suursotaan valmis tuossa vaiheessa. Vaikka sota oltiin odotettu, sitä oltiin pelätty ja loppujen lopuksi pidetty melko varmanakin, niin valmiutta suursotaan ei kuitenkaan ollut. Toisin sanoen se vaihtoehtoinen todellisuus, jossa Saksa olisi todenteolla tässä vaiheessa pysäytetty tai ainakin haastettu niin vakavasti, että sodan kulku olisi muuttunut, olisi edellyttänyt sitä, että Britanniassa olisi ollut ryhdikkäämpi selkäranka ja valmius kohdata Saksa suursodankin uhalla, ja toisaalta ranskalaiset olisivat aloittaneet sotavalmistelut ja liikekannallepanon niin aikaisin, että tässä vaiheessa heillä olisi ollut käytössään tykistöä, panssarijoukkoja ja täysimääräiset jalkaväkidivisioonat. Silloin nimittäin tilanne olisi saattanut ollakin toisenlainen Saarinmaan offensiivissa, sillä nimittäin paperin vahvuudessa ranskalaisilla olisi ollut yli 10-kertainen tykistöylivoima niillä joukoilla, mitkä virallisesti oltiin aiottu lähettää tähän hyökkäykseen. Samalla ranskalaisilla olisi ollut merkittävä alueellinen ylivoima ja Siegfried-linjahan osoittautui sitten aikanansa linjaksi, joka oli kaikkea muuta kuin niin vahva kuin mitä saksalaiset olivat uskotelleet. Ja se voima, jos Ranskalla olisi ollut tällainen voima käytettävissä, niin se olisi ehkä mahdollistanut läpimurron. Ja jos ranskalaiset olisivat murtautuneet Saarinmaalle Saksan puolustuslinjojen läpi ja sieltä olisi tullut mekanisoituja joukkoja ja Britannian kuninkaalliset ilmavoimat olisivat tukeneet ranskalaisia ja Saksan ilmaherruus läntisen Saksan alueella olisi todenteolla ryhdytty haastamaan, niin kyllähän se selvää olisi, että tällaisessa hypoteettisessa skenaariossa Luftwaffella olisi ollut kiire kohti länttä ja tuskinpa aivan kaikkia joukkoja olisi työnnetty sitten
Puolan suuntaan ja pidetty siellä. Mutta mitä tällaisessa spekulatiivisessa tilanteessa sitten olisi itän naapurin suuri humanisti Josef Stalin tehnyt, niin sitähän emme voi tietää, että jos Saksan huomio olisikin siirtynyt enenevässä määrin länteen, niin mitä olisi tehnyt Moskova. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopussa sitten 4 videota, jossa sitten mitään sen kummempaa spekulaatiota ei ole, mutta jotka liittyvät tähän aiheeseen. Laittakaa kanava seurantaan.